Hei, tehdään niskan rentoutus. Se rentouttaa samalla leukaniviiliä ja silmiä. Ottaa verenkiertoa, hermoston toimintaa. Ja tuu ensin vaan ihan tähän hetkeen, tähän paikkaan. Helppo, kevyt, joustava. Ota tässä sun kämmenet alavatsalle. Tunne miten silmät voi rentoutua. Suu saa rentoutua. Vaihtaa vähän painonsiirtoja, jos olet seisaalleen. Jos istut, niin tunne vaan hyvä rento istuminen. Ja nyt voit tulla tänne päänkiertoihin, eli tunne sun kämmenet. Ja pää lähtee täältä kämmenistä asti liukumaan. Ensin pää liukuu sisäänhengityksellä vasemmalle. Hengitykseen tulee pieni tauko. Ja pää ja silmät jatkaa liukumista vähän pidemmälle. Ja sitten ne palaa kevyesti takaisin keskelle. Ja sama oikealle, eli annetaan sisäänhengityksen syntyä. Pieni hengityksen tauko ja liuku jatkuu. Ja takaisin keskelle. Eli tehdään tämä 3 kertaa vasemmalle ja 3 kertaa oikealle. Sisäänhengitys lähtee vasemmalle. Hengityksen tauko. Liuku jatkuu. Toinen kerta. Sä voit tehdä tämän sitten omassa tahdissa. Tehdään tämä nyt yhdessä näin. Pieni tauko keskellä. Silmät lepää. Ja sisäänhengitys syntyy. Pää lähtee liukumaan. Silmät liukuu mukaan oikealle. Hengitykseen tulee pieni tauko ja tauon aikana pää jatkaa liukumista vähän pidemmälle. Ja taas takaisin keskelle. Ja 3. kerta. Käsien laskeutua. On vielä hetki tässä. Lempeä katse, laaja. Kiitos.